Meren rannalla Sivjoen suiston ympärillä sijaitseva Sivistan oli oikein idyllinen kaupunki Belfanin valtakunnan kaakkoisosissa. Kaupungin pormestari Fernst nautti kansalaisten täyttä luottamusta. Kaupungissa oli laajaa teollisuutta, joka työllisti suuren osan alhaisemmista yhteiskuntaluokista, ja rikollisuutta esiintyi hyvin vähän. Poliisipäällikkö Hammon piti tästä huolen. Kaupunki oli suorastaan lähialueen korkean kulttuurin keskus taidonnäyttelyineen ja oopperoineen. Paikka, jota kuka tahansa itseään kunnioittava kansalainen olisi ylpeä voidessaan kutsua kodikseen. Tai ainakin suurin osa kaupunkilaisista ajatteli näin. Nick Odession oli aina ollut erikoistapaus. Tästä Nick muistutti jälleen itseään piileskellessään sivuikujalla jätetynnyreiden takana poliisipartion juostessa pääkatua ohi. Hän oli jo nousemassa ylös piilostaan, mutta painautui taas matalaksi kuullessaan itsensä poliisipäällikön äänen. Tule esiin, varas! Tiedän, että olet jossain täällä! Nick pysytteli hiljaa paikallaan poliisipäällikön painaessa ohi, ja kun he olivat kaikki menneet, hiipi hän esiin ja suuntasi takaisin kohti toria, mistä oli äsken juossut pakoon poliisit kannoillaan. Hän oli jo melkein ehtinyt kääntyä ylistön asuinalueelle johtavalle tielle, kun kuuli takaansa äänen. Nick, pysähdy siihen paikkaan! Poliisipäällikkö oli juossut hänet kiinni, ja hänen perässään köpötteli harmaahiuksinen vanha rouva, jonka sormuksen Nick oli kähveltänyt. Poliisipäällikkö Hammon, hyvää iltaa, Nick sanoi, asetellen kasvoilleen viatonta ilmettä. Tuo pojan kloppi se oli, aivan varmasti oli, vanha rouva huohotti saatuaan heidät kiinni. Tunnistan tuon tukkapehkon helposti. Mistä on kysymys? Nick ihmetteli sivelen ruskeita, vanhempiensa mielestä taas aivan liian pitkiksi venähtäneitä hiuksiaan. Nick, tyhjennä taskusi, poliisipäällikkö komensi. Nick käänsi housun taskunsa ympäri ja ojensi poliisipäällikölle 2 hopearahaa sekä linkkuveitsensä. Ne ovat minun, Nick sanoi. Rintatasku myös, poliisipäällikkö käski. No hyvä on. Nick veti esiin varastamansa sormuksen ja ojensi senkin Hammonille. Tämäkö se oli, rouva Ernested? Poliisipäällikkö kysyi vanhalta naiselta. Tuo juuri. Minä pudotin sormuksen, ja kun kumarruin sitä poimimaan, varasti tuo hulttio sen itselleen ja juoksi tiehensä. Kiitos kovasti, herra poliisipäällikkö, ja katsokaakin, että hulttio saa rangaistuksensa. Sen teen, Hammon lupasi rouva Ernestedin marssiessa tiehensä. 2 muuta poliisia saapui myös heidän luokseen. Saitteko varkaan kiinni, poliisipäällikkö? Toinen heistä kysyi. Kaikki on kunnossa, Hammon vastasi. Nick Odession se taas oli. Minä hoidan tämän loppuun. Jatkakaa te vain partiointia. Selvä on, herra poliisipäällikkö! No niin, Nick, tulehan nyt, Hammon sanoi tovereidensa lähtiessä jatkamaan matkaansa. Minä saatan sinut kotiin. Hän tutkaili linkkuveistä, jonka oli Nickiltä takavarikoinut. Hieno veitsi, onko tämä isältäsi saatu? On, Nick vastasi. Hammon ojensi veitsen takaisin Nickille heidän suunnatessaan kohti ylistöä. Nick, Hammon huokaili heidän kävellessään. Mitä minä oikein teen sinun kanssasi? Tämä oli jo 3. kerta, kun sinä jäät kiinni taskuvarkaudesta. Kyllä minä ymmärrän, minäkin tein nuorena kaikenlaista tyhmää, mutta luulisi, että opit kerrasta. Minun on taas sakotettava sinua. Sanotaan vaikka näiden 2 hopearahan verran. Poliisipäällikkö raapusti 2 pientä sakkolappua, joista toisen hän ojensi Nickille ja asetteli toisen virkapukunsa taskuun hopearahojen kanssa. Jos tämä meno jatkuu vielä, joudun kieltämään sinulta teräaseen hallussa pitämisen julkisella paikalla ja takavarikoimaan hienon veitsesi. Ja jos mikään muu ei auta, niin joudun heittämään sinut vankilaan. Sitäkö sinä tahdot? Nick otti aikansa heidän kulkiessaan, ennen kuin vastasi. En toki, herra poliisipäällikkö. Sitä minäkin.
Mitähän isäsi ja äitisikin oikein sanovat? Pormestari Fernst on jo pitkään ylpeillyt sillä, että Sivistan on yksi valtakunnan lainkuuliaisimpia kaupunkeja. Täällä rikoksia tapahtuu hyvin harvoin. Sen nyt vielä ymmärtää, että joskus joku köyhä koditon varastaa leipää, ja hekin jäävät nopeasti kiinni ja joutuvat vankilaan. Mutta sinä olet kunniallisen suvun Vesa, eikä tämä ole sinunlaisellesi lainkaan soveliasta käytöstä. Ymmärräthän, että jossain muissa kaupungeissa kodittomia saatetaan jopa hirttää 3 taskuvarkaudesta. Pidän tämän mielessä, herra poliisipäällikkö. Nick kuitenkin tiesi, että uhkaus oli tyhjä. Rikkaan liikemiehen pojan hirttäminen tekisi kaupungin maineelle paljon enemmän pahaa kuin muutama taskuvarkaus. Kodittomien varkaiden hirttämisestä Sivistanissakin sen sijaan joskus puhuttiin, vaikka kaupungin hirttolavoja ei ollutkaan käytetty moneen vuoteen, ei sitten kalastajakapinan Nikin ollessa 5-vuotias. He saapuivat Nikin kotitalolle. Ylistön hienostoalue oli täynnä suuria, pääosin valkoisia, 2-kerroksisia taloja, joista Odessionit asuivat yhdessä kaikista hienoimmista. Kirkkaan vihreää nurmikkoa kasvoi talojen välissä. Hammon kolkutti suurta, pronssista kolkutinta oven vieressä. Hetken kuluttua Nikin isä tuli avaamaan. Poliisipäällikkö Hammon. Nick, mitä on tapahtunut? Iltaa, herra Odession, poliisipäällikkö sanoi. Minulla on ikävää kerrottavaa. Poikanne jäi äsken kiinni taskuvarkaudesta. Isän kasvot näyttivät ensin kauhistuneilta, sitten vihaisilta, hänen lyödessään otsaansa kämmenellään. Nick, mitä sinä olet taas mennyt tekemään? Hän varasti sormuksen, jonka rouva Ernested oli tiputtanut. Toivon totisesti, että otatte pojan kunnon puhutteluun ja pidätte häntä paremmin silmällä. Tämä oli jo 3. kerta. Teidän perheenne on alkanut näyttäytyä melkoisen huonossa valossa, herra Odession. Ymmärrättehän, että jos tämä jatkuu, on minun lukittava Nick vankilaan. Ja näin kunnianarvoisen perheen Vesan vangitseminen olisi suuri häpeä koko kaupungille, joten toivon totisesti meidän kaikkien takia, että emme ajaudu siihen. Minä pidän huolen, että poikaa rangaistaan, ja jatkossa hän tulee olemaan oikea mallikansalainen. Olkaa huoleti, onhan hän sentään Odessionin sukua. Kiitos teille, hyvä poliisipäällikkö, ja hyvää illanjatkoa. Hammon lähti, jättäen Nikin vanhempiensa puhuteltavaksi. Nea, katappa illallinen pöytään, isä käski. Nikin pikkusisko kattoi kuuliaasti salongin pöytään maitoa, makrilleja, leipää ja juustoa. Isä Alford kävi myös hakemassa vaimonsa Margarian kamaristaan kuuntelemasta suosikkisinfoniansa, ja niin he kokoontuivat illalliselle. Kiitos jälleen tästä ateriasta, isä mumisi ja kaikki lausuivat yhdessä rukouksensa. Tai kaikki muut paitsi Nick, joka liikutteli laiskasti huuliaan, mutta ääntä ei hänen suustaan kuulunut. Kunnia isän, äidin, rukous heidän verelleen. Kunnia kuningattaren, rukous hänen kruunulleen. Kunnia Jumalan, rukous hänen taivaalleen. Vasta kunniarukouksen lausuttuaan sai käydä pöytään. Se oli koko Belfanin valtakunnan tapa. No niin, meillä on vähän vakavaa keskusteltavaa, isä sanoi heidän alettua koota ruokaa hienoille posliinilautassilleen. Margaria kulta, poliisipäällikkö Hammon toi äsken Nikin kotiin. Poika oli taas jäänyt kiinni taskuvarkaudesta. Mutta Nick, kuinka sinä nyt taas olet tuollaiseen sortunut? Äiti kauhistui. Kyllä sinun nyt on opittava tavoille ja lopetettava tuollainen rötöstely. Jonain päivänä sen tulet perimään minun tehtaani, ja ajattelen nyt miltä se näyttäisi, jos suuren yrityksen johtaja olisi edelleen ongelmissa poliisin kanssa, isä saarnasi. Tämä sai nyt olla viimeinen kerta, kun sinä varastat yhtään mitään. Luulen, että muutama raipan isku illallisen jälkeen tekee pojalle hyvää. Ja jos vielä kerran jäät kiinni varastamisesta, jäät kuukaudeksi kotiarestiin ja raippaa tulee päivittäin. Tämä yllätti Nikin. Raippaa isä ei ollut ennen käyttänyt. Köyhäisten parissa sitä käytettiin kuulemma lapsin jatkuvasti,
mutta hienojen perheiden maineeseen lasten väkivaltainen kurittaminen ei sopinut. Nick vilkaisi äitiään epävarmana. Kulta, luuletko, että se tosiaan on tarpeen? Äiti kysyi varovasti. Kyllä minä luulen, isä totesi yksikantaan. Poika alkaa käydä mahdottomaksi. Hän huokaisi. Kukaan ei saa koskaan tietää. Anteeksi Nick, mutta yritä ymmärtää, että tämä on omaksi parhaaksesi. Voi, mikset sinä voisi olla yhtä helppo ja tottelevainen lapsi kuin Nea? Anteeksi isä, anteeksi äiti, Nick mutisi. Minä yritän. Ja yritätkin kunnolla, Nick, isä jylisi. Kun minä jään eläkkeelle, haluan tehtailleni arvoiseni seuraajan. Odessionin suku on sukupolvien ajan kuulunut Belfanin kunniaikkaimpaan ylhäistöön, enkä soisi sen linjan katkeavan minuun. No, ehkäpä sinä opit läksysi. Olemmehan me kaikki joskus nuoria. Odessionin nimeä toki kunnioitettiin paljon, mutta isä liioitteli Nickin mielestä kyllä huomattavasti, kuten hänen tapansa usein oli, jos suvun kunniasta tai jostain muusta vastaavasta oli puhe. Isä oli varakas liikemies, joka tuli varakkaasta ja hyvämaineisesta suvusta, mutta kaikista kunniaikkaimpaan ylhäistöön he eivät sentään kuuluneet. Aateliset olivat asia erikseen. Illallisen jälkeen Nick oli jo menossa nukkumaan, mutta hänen suunnatessaan salongista yläkertaa kohti kuuli hän takaansa äänekkään rykäyksen. Nick, unohditko sinä nyt jotain? Mitä? Ai, kiitos ruuasta, isä. Kiitos ruuasta, äiti. No senkin, mutta puhe oli myös muutamasta raipaniskusta. Tulehan. Nea, sinun on hyvä tulla myös mukaan, niin että sinäkin näet, mihin tottelemattomuus voi johtaa. Nickin kurituksen jälkeen voit korjata astiat. Äiti palasi kamariinsa jatkamaan sinfoniansa kuuntelemista, kun isä vei molemmat lapset pimeään kellariin. Ilmeisesti hän päätteli, että työt, jotka eivät kaipaisi päivänvaloa, oli paras tehdäkin hämärässä. Yksi ainoa öljylamppu valaisi heitä, kun isä kaivoi raipan esiin. No niin, poika. Paita pois ja käänny selinpäin. Entä jos en? Nick kysyi tyynenä. Entä jos se otan iskun naamaan? Siitä jäisi jälki, joka varmasti herättäisi kysymyksiä kaikissa vastaantulijoissa. Nick, onko sinun pakko tehdä tästä niin vaikeaa? Isä mumisi vähän lannistuneen näköisenä. Nick ei voinut olla virnistämättä. Pitäisikö tässä oikein sääliä isää? Tällaiset rangaistukset ovat arkipäivää köyhäisten keskuudessa. Voit uskoa, että siellä olisit saanut raippaa harva se päivä, niin kuin sinä olet käyttäytynyt. Ole nyt kiltti ja käänny selin. Nick huokaisi ja totteli ja riisui paitansa. Nea seisoi äänettömänä oven suussa katsellen Nickin jalkoja. Katso, sisko, isäparkamme on ottanut kasvatusvinkkejä rutiköyhiltä työntekijöiltään, Nick heitti. Kun raippa osui Nickin selkään, eihän kuitenkaan voinut olla huutamatta kivusta ääneen. Isä tuijotti epävarmana poikansa punoittavaa selkää. Nea, varmista, että ovi on kunnolla kiinni, isä pyysi, selvästi huolissaan siitä, että joku ohikulkija saattaisi kuulla huutoja talon sisältä. Tyttö teki kuten pyydettiin. Uusi isku sattui edellistä enemmän, kun jo valmiiksi arkaan ihoon iskettiin. Kolmannen iskun kohdalla Nick yritti visusti pitää suunsa kiinni, mutta puri vahingossa kieltään ja huusi sen takia entistäkin kovempaa. Enempiä iskuja isä ei antanut. No niin, eiköhän tämä riitä. Muistakin jatkossa olla mallikansalainen, Nick, tai näitä tulee lisää. Anteeksi, että sinäkin jouduit näkemään tämän, Nea. Sinä olet ollut kiltti tyttö. Sinua tuskin tarvitsee ikinä rangaista näin. Kiitos siitä. Ja nyt sinä, Nick, menet suoraan vuoteeseen. Nea, korjaa ensin astiat pöydästä. Parempi varmaan tiskatakin saman tien, niin lika irtoaa paremmin. Ja tästä, mitä täällä tapahtui, ei sitten tietenkään ole sopivaa mainita kenellekään. No niin, hyvää yötä. Hammasta purren Nick maleksi omaan huoneeseensa ja kävi makaamaan vuoteeseensa.
Uni ei kuitenkaan tullut. Selällä makaaminen oli liian kivuliasta, joten hän pyöri hyvän tovin vatsallaan ja kyljellään sopivaa asentoa etsiskellen. Hän ei vieläkään ollut saanut unta, kun oveen koputettiin. Nea astui sisään. Tyttö sormeili vaalean ruskeita, palmikoituja hiuksiaan, katsoessaan arasti veljään. Nick, etkö saa nukuttua? En. Selkä tuntuu yhä olevan tulessa. Varastitko sinä tosiaan sormuksen rouva Ernesteriltä? Varastin minä. Se vanha eukko saattaa olla hidassälyinen, mutta eihän sokea sentään ole näköjään. Miksi sinä olet aina tuommoinen? Miksi sinä voisi olla niin kuin kaikki muutkin? Nick nauroi. Hän nousi istumaan ja katsoi siskoaan silmiään räpäyttämättä. Olisiko se sinusta parempi, jos sinä olisit kiltti pikkusisko, josta jonain päivänä tulee kunniallinen ja kaunis nuori nainen, joka nai jonkun rikkaan toimitusjohtajan, ja minä olisin kiltti isoveli, niin kuin vaikka se herra Davarosin poika, joka peri isänsä tehtaat ja jatkaa suvun perintöä kuten kuuluu. Ehkä me palkkaisimme siivoja ja hovimestareitakin, ja jonain päivänä meillä olisi lapsia, jotka opettaisimme kunnon tavoille oikeiksi mallikansalaisiksi, ihan niin kuin meidätkin. Ja isä ja äiti olisivat niin ylpeitä, ja pormestari itse kehuisi meitä oikeaksi malliperheeksi, josta kaikkien kansalaisten sopisi ottaa mallia. Ja jos me rikastuisimme vielä vähän, ja ehkä tekisimme valtakunnalle jonkun pienen palveluksen, niin ehkä meidät joku päivä peräti aateloitaisiin. Me olisimme Lordi ja Lady Odession, ja meidät kutsuttaisiin mukaan kuningattaren juhliin. Eikö se olisi hienoa? Olisi, Nea kuiskasi. No, minä en ole varma, onko kukaan meistä oikeasti tuollainen. Sitä tulevaisuutta saat valitettavasti tavoitella yksin. Tai no, et sinä yksin tietenkään ole. Koko muu valtakunta, ylhäistö ainakin, on sinun kanssasi, vaikka mielipuoli veljesi hankaisikin vastaan. Mutta Nick, isä on käskenyt sinua vaikka kuinka monta kertaa olla varastamatta mitään. Ja vanhempiaan kuuluu totella, eikö? Niinhän sitä kuuluisi, Nick murahti. Ja kaikkihan tekevät aina niin kuin kuuluisi, ainakin kaikki, jotka kuuluvat tänne. Mutta Nick, toki sinäkin kuulut tänne. Olethan sinä meidän perheemme periä. Entä mitä sanottavaa sinulla on siitä, mitä isä teki? Sitähän hänen ei kuuluisi tehdä. Raipan antaminen lapselle häpeällistä hommaa. Soveliasta korkeintaan köyhäisten huonosti käyttäytyville kakaroille. Voi, paljonkohan isän maine ja bisnekset kärsisivät siitä, jos tämä tulisi julki. Mutta Nick, itsehän sinä tämän aiheutit. Sinähän se varastit rouva Ernesterin sormuksen. Niin, kai minä olen toivoton tapaus. Mutta tämä oli ensimmäinen kerta, kuin isä myönsi sen. Hei, Nea, nyt minä keksin. Sain loistoidean. Nick kävi istumaan sänkynsä reunalle lähemmäs siskoaan. Lyö minua. Kasvoille. Nea tuijotti veljään kauhistuneena. Nick, mitä sinä tarkoitat? Miksi ihmeessä minä sinua löysin? Eihän väkivalta sovi hienoille perheille. Ja silti sain juuri äsken selkääni. Lyö minua, kovaa, niin että siitä jää jälki, josta kaikki muutkin näkevät, miten toivoton tapaus Nick Odession todella onkaan. En, Nea kuiskasi. Ei sitten. Taidat olla yhtä toivoton tapaus kuin minäkin. Ehkä sinun pitäisi mennä nukkumaan, ettei isä tai äiti vainalla epäillä sinun valvovan kaikkia öitä. Sehän olisi vallan sopimatonta. Äläkä unohda lausua rukoustasi ennen sänkyyn menemistä, kunniasta ja siitä kaikesta muusta. Minä. Hyvää yötä. Vilkaistuaan vielä nopeasti kyljelleen käpertyvää veljään, pyyhälsi Nea omaan huoneeseensa. Ruskeiden lettien vilahduksen myötä hän oli poissa, ja hitaasti Nick alkoi vaipua uneen.